Okei, ja no siis... Täällä paistaa aurinko. Mä päätin kuvaa teille ensimmäisen kokonaisen videon. Ja siis lähdetään kauppaan. Ei, mähän just tajusin sen, että niin ei tarvii olla pyörä, en muuten lähetä sinne. No tommoselle mennään tänään. No niin, katsotaan kauan se kestää. Päästy vauhtiin ja no, meillä on aika paljon matkaa vielä. Niin me ollaan päästy vauhtiin. Ja. No, nähdään sit siellä. Nyt nähdään siellä. Tai itseasiassa joo, me nähdään siellä sitten. Tuo meille hyvät tuotteet. Kaivataan. Hyvä kaippareissa. Hyvä. Okei, tein virheen. Eli siis mä lähdin kauemmas kuin mun piti. Eli mun siis toi kauppa oli jossain tuolla kilsan päässä. No mut mennään tänne ensin tänne Kirppikselle, kun me tämmönen löydettiin. No, mä tulin nyt sieltä Kirppikseltä. Mä löysin tollasia aika isoja koko kassi tähän 9 €. Ei kova hinta. Sitten joo. Me taitaa lähteä sinne kauppaan nyt ihan oikeesti, ettei mennä väärään paikkaan. Toivotaan, että sieltä löytää kaikkea kivaa ja joo, hauskaa ja kivaa ja hauskaa. Mitä sä jäbä teet täällä? Mitä sä teet täällä? Tulin kattoo mitä Helmi-Kirppikset löytyy. No. En mä löytänyt paitsi Vanssin kengät ja sellaista. Okei, no niin, me lähdetään sinne kauppaan nyt kun meidän piti. No niin! Nyt mulla meni aika kauan aikaa, koska me mentiin kilometri vähän yli sitä ja mentiin tonne Helmi-Kirppikselle, joten nyt me ollaan kaupassa ja joo. Niin mä tulin tän mun kaverin kanssa tänne, se on vielä tuolla ostamassa jotain kolaa. 2 tölkkiä. Mä ostin oman, koska miksi ei. Ja niin oli ihan hyvä tuote, mä ostin jonkun tällaisen. Eli niin meillä on sellainen juttu, että meidän pitäisi nyt avaa niin kuin nää sille vuosikerrasti, mutta shoutout sit Teemu tiedoksenne, että me ei källätä Teemulta, onko selvä? Jos te sanotte, että jotain stop pölliminen, me ei pöllitä niitä, eiks niin? Ja noin, nyt on hyvä, nyt. Se on napakka ote siitä tölkistä ja... On se hyvä tuote, pojat. Ja joku 70 senttiä. Oi, on hyvä tuote! Huivaton tuote! Ihan sairas tuote. Niin maistelua suklaapatukkaa. Kyllä se Pirkka Triksi vie. Ei tää on niin hyvä. Jos tässä on 100 liikkeen, niin mä ostan näitä 20 ja syön ne kaikki yhdellä kerralla. Oikein, no käy. Toi on nyt littaattu ja me lähdetään nyt varmaan takaisin päin Homea. Oli ihan vitsin hyvä siis. Tää mun kaveri vähän sekkos, kun se vetäs sitä limua niinku lämpimänä, kun se poltti sitä renkaa, se joi sitä, että tällainen se on se elämä ja tää on hullu, se syö jotain luntakin varmaan. Okei, joo. No mutta me lähdetään nyt takaisin päin.